Matti jäi vuosi sitten pois työelämästä, kun hänellä todettiin muistisairaus. Matti käy helposti ylikierroksilla, jolloin keskittyminen on vaikeaa. Asiat tuppaavat jäämään puolitiehen ja olo on rauhaton. Muistipuistossa Matti haluaa oppia keskittymään paremmin. Jotkut muistipuiston tarkkaavaisuuden harjoitukset tuntuvat aluksi liian vaativilta ja ajatus karkailee. Löytyy kuitenkin myös helpompia harjoituksia, jotka Matti merkitsee omiin suosikkeihinsa. Näin harjoitusten löytäminen uudelleen on helpompaa. Keskittyminen sujuu päivä päivältä paremmin ja onnistumiset kannustavat jatkamaan.